Me ollaan Suomenlinnassa Kustaanmiekan valleilla ja valitsin tämän paikan sen takia, että halusin muistaa sitä vuoden 1918 kriisiä, joka Suomessa saattoi yhteiskunnan pitkäksi aikaa epätasapainoon. Tässä valleilla on tapahtunut teloituksia, rangaistavien punakaartilaisten teloituksia, ja tämä Suomenlinnan saari on ollut silloin sisällissodan jälkeen vankileirisaari, jossa on säilytetty sekä miehiä että naisia. Halusin, että ollaan tässä vuoden 18 traagisten tapahtumien yhdellä keskuspaikalla valleilla sen vuoksi, että olen paljon pohtinut kirjailija Algot Untolan tapausta ja sitä, kuinka hän jäi yksin Työmieslehden toimitukseen, kun kaikki muut jo olivat lähteneet pois ja jatkoi hyvin rajua kirjoittamista. Se rajun konfliktiaika tuotti myös sellaista puhetta ja sellaista kiihottamista sekä punaisella että valkoisella puolella Suomessa, että sitä voi pohtia tosi hienosti myös tämän sananvapauden näkökulmasta, ja siihen ei ole yksinkertaisia vastauksia. Untola kuitenkin kuoli tonne mereen, hänet ammuttiin sieltä vankikuljetuslaivalta, hän karkasi ja hänet ammuttiin mereen ja häntä saattamassa olivat kirjailijakollegat, että tämä on mua Suomen historian kannalta pysyvästi mietityttänyt sananvapauden yksi tällainen näytekappale, tämä Untolan tapaus. Mä olin Suomen PENin puheenjohtaja vuosina 2014 ja 2018 sillä välillä. Ja se oli tosi mielenkiintoista, tärkeäksi koettua työtä sekä yhteiskunnallisesti että sitten myöskin ihan omassa elämässä. Pidin sitä tosi tärkeänä, että sain 4 vuotta olla tämmöisessä ihmisoikeustyössä mukana. Sen työn kovin paikka tuli aika lailla alkuvaiheessa. 2015 vuoden alussa oli Charlie Hebdo-lehden toimituksessa iso surmatyö. Siinä surmattiin tällaisia pilapiirtäjiä ja sitä toimituksen väkeä. Ja me toimittiin Suomessa niin kuin koko Euroopassa hetken aikaa sillä tavalla hyvin niin kuin yllättävässä, vaikeassa, vähän sokeraavassa tilanteessa. Ja piti keksiä oikeastaan omasta mielestä ja oman ajattelun, nopean semmoisen ajattelun tuloksena niitä vastauksia, joita meille esitettiin sekä mediasta että sitten yksityisesti. Ja se oli mulle ehkä kaikkein kovimpia koettelemuksia, mitä koko mun elämässä on ollut. Tuollaisen dramaattisen ja jollain tavalla yhteiskunnan semmoisia keskeisiä asioita, niin kuin ilmaisuvapautta koskettavien tämmöisten iskujen jälkeen, niin mä luulen, että semmoista yleisohjetta ei oikeastaan muuta ole kuin, että täytyy pysyä tyynenä ja etsiä ihmisiä, joiden kanssa voi käydä sitä asiaa läpi, etsiä ja kokeilla yhdessä niitä sellaisia keinoja, koska mediamaailma on myös niin nopeaa nykyään, niin lausuntoja pitäisi antaa ja punnittuja lausuntoja tosi nopeasti. Ja voi olla, että tämä on asia, jota ei ole koskaan kerennyt ajatella ikään kuin pintatasolla, että jossain syvällä on vaan sitten niitä ohjenuoria, joita joutuu itse etsimään itsestään. Mutta että varmaan tämmöisten varalta, niin kaikkien tämmöisten ihmisoikeusjärjestöjen esimerkiksi olisi hyvä pohtia niitä strategioita, että mitä meiltä odotetaan, miten me vastataan tämmöisiin. Ja sitten PENillähän on se onni, että on myös kansainvälinen emojärjestö, joka tässä tapauksessa myöskin aika nopeasti sitten pystyi tulemaan keskusten apuun. Että semmoinen ihmisten, samanhenkisten ihmisten nopea yhteydenpito ja semmoinen toistensa, myöskin sen toistensa voinnin seuraaminen, koska nämä voi olla tosi yllättävän rajuja myöskin sillä ihan sille aktivistin joukon jaksamiselle. Vihahan on vaikeimpia asioita ottaa vastaan, mutta kirjailijana ja ehkä myös tällaisena ihmisoikeusaktivistina oppii myös erottamaan ja eristämään sen, että koskeeko se minua vai niitä asioita, joita mä edustan tai niitä ajatuksia, joita mä tuon julki. Ja siinä mielessä mä olen kyllä siitä sen verran osani saanut, että mä olen oppinut sitä järjestämään yhteen tiettyyn paikkaan ja tarkastelemaan sitä. Sen jälkeen mun mielestä ei ole mitään syytä vaientaa myöskään vihanilmauksia, ellei ne kohdistu esimerkiksi henkeen ja terveyteen, että tavallaan ajatuksia voi olla oikeus jopa myöskin vihata. Koska kyllä mä itsekin vihaan joitakin ajattelutapoja, mutta mä en halua itse sitä omaa vihani toitottaa sille ihmiselle, joka niitä omia ajatuksia ilmaisee, vaan mä haluan sitten toimia sellaista toimintamallia vastaan.
En ole koskaan halunnut vaientaa erimielisiä, että se joskus erimielisyydet on tuntunut tosi vaikeilta ja joskus kritiikkiä on ollut vaikea ottaa vastaan, mutta mun mielestä silloin kun mua ei ole koskaan uhattu eikä mua ole kielletty puhumasta niistä asioista, joista mä puhun, niin se riittää mulle. Että mun mielestä se, että haluaisi hiljentää jonkun äänen, niin se on musta hirveän vastenmielinen ajatus. Onnistumiset on aika vähissä tässä sananvapaustyössä usein, että ne on pitkäaikaisia tapauksia, joita seurataan vaikeissa paikoissa, ihmisiä vankeudessa tai muulla tavoin syrjittynä. Ja täytyy jaksaa kärsivällisesti vaan uskoa siihen, että jonakin päivänä edes joku näistä vainotuista vapautettaisiin. Ja se on sama kaikessa ihmisoikeustyössä. Usein on sanonut, että sananvapauskysymykset on aina niitä likaisia kysymyksiä. Tässä ei pääse paljon sellaisilla puhtailla asioilla mässäilemään, vaan ne on niitä semmoisia ihmisyyden kaikkein vaikeimpia kysymyksiä, jonka vuoksi sitten usein sitä sananvapautta rajoitetaan. Uskonto, seksuaalisuus, kuolema, tällaiset kysymykset. Mä itse koen, että omana aikanani PENin puheenjohtajana onnistuin niinä kertoina, kun me saatiin lähtemään jotain konkreettista viestiä niille, jotka on vangittuina, tai silloin kun me saatiin suomalaisessa yhteiskunnassa läpi joku tärkeä viesti siitä, miten tärkeä asia ja valvottava asia se sananvapaus on ihan joka päivä. Että sitä toteutetaan joka päivä ja siitä pidetään huolta ihan siinä ihmisten arjessa. Maailmassa pitää suojella kaikkien niiden, joita yhteiskunnat ikään kuin ei huomaa heikommiksi eikä avuttomammiksi, niin heidän oikeuttaan tasavertaisiin ihmisoikeuksiin, ihmisarvoiseen elämään. Ja sitten mä oon paljon pohtinut tätä ilmaisuvapauden suojelemista, ja se on sitten tosi semmoinen mutkikas kysymys, koska mä oon miettinyt sitä, että onko ilmaisuvapaus ihmisoikeus, ja niin kai se määritellään, mutta sen harjoittaminen, sitä voi olla oikeus rajoittaa yhteiskunnalla tai yhteisöillä sen takia, että jos esimerkiksi ilmaisuvapautta käytetään hengen riistämiseen, kiihottamiseen, niin silloin se lakkaa mun mielestä olemasta sen ihmisen oikeus. Mutta tässä sananvapauden asioissa liikutaan koko ajan tosi vaikeissa filosofisissa kysymyksissä. Ja mä tiedän, että osa ihmisistä on sitä mieltä, että sananvapaus on absoluuttinen ja kiistämätön, mutta mä en ole ihan samaa mieltä. Alkot Untola jäi viimeiseksi tänne vallattavaan Helsinkiin. Saksalaiset olivat tulossa ja hän jäi yksin Työmieslehden toimitukseen ja siellä kirjoitti tosi kiihkeitä tekstejä vielä punaisten kiihottamiseksi siihen viimeiseen taisteluun. Ja musta tuntui, että tämä vihan ilmapiiri, mikä Suomessa silloin vallitsi, niin se on hieno tavallaan keissi tutkia sitä, miten helposti sivistyneetkin ihmiset siirtyy ja liukuu semmoiselle alueelle, jossa sitä sananvapautta käytetäänkin semmoiseen, että pyritään suistamaan yhteiskuntakaaukseen ja ihmiset toisiaan vastaan. Ja se ei ole kauhean kaukana meiltä vieläkään. Ja juuri tämä kirjailijan toimiminen tässä asiassa, niin mun mielestä se on äärimmäisen tärkeä tutkimuskohde. Ihan valtavasti onnea Suomen PENille, joka täyttää 90 vuotta tänä vuonna. Se on naiskirjailija Aino Kallas toi PENin Suomeen. Siinä PENissä toimii vahvoja miehiä ja naisia ja kaikkea siltä väliltä vailla määritelmiä. Hienoa, että tällainen yhdistys on olemassa ja muistaa kaiken aikaa sen, että totuutta ja oikeutta pitää puolustaa joka päivä ja ihmisten oikeutta ilmaista itseään. Minä jäin henkiin, minä muistan kaiken, sodan takaisen, piirityksen takaisen. Saksalaiset valtasivat Krasnojeseloon ja ampuivat tykeillään sen harjanteilta meitä. Kerrotaan, että isäni Datsa ja ruhtinaiden puiset palatsit on poltettu. Olkoot ne mennyttä, mutta minä muistan. Kirjoja nielevän tulen, joka kohosi Datsan pihalla, haukan ja jäniksen, äitini itkun ja humalan, Klaaratädin siniset huulet. Isäni hellät kädet krestiin luukun, ei oikeutta kirjeen vaihtoon. Veljeni Geen ja veljeksi kutsumani kaatui Leningradia puolustaessaan. Siskoni Dunja löysi korppuja sisällissodan ajoilta, löysi kun repi lattialautoja polttopuuksi. Me söimme ne pimeässä. Minä melkein kuolin, mutta Dunja ei antanut.